I just bought a new whip. Spend a couple thousand just to cruise it. Shawty said she love me, but I swear she'll never prove it. I never tell her, but I put it in the music. Well, that's okay. All I wanna do is make the best of my whole day. Thank the Lord up above, get the cream on the side, make you laugh to knowing that's the stuff that I love. Morjesta ja tervetuloa meidän uuden YouTube-jakson pariin. Ne oli viikko sit aikeiset, me lähdetään suuttaa vihdoin tätä meidän bussia, joka tossa taustalla näkyy, ja tehdään siitä feature. Mut kuinka ollakaan, niin bussi meinas taas, ettei niin vaan liikkeen lähdetäkään. Ja löydettiin olevinaan yksi vika, eli tossa taustalla näkyvästä johtosarjasta niin oli käynyt hiiri talven aika syömässä osan. No, fiksattiin johdot, mutta eihän se vika pelkästään siinä ollut, vaan meillä on ilmajousetuksessa jotain vähän isompaa, mutta onneksi tuolla on meidän mekaanikkotiimi parhaillaan korjaamassa tuota dösää. Joo, kyllä tästä hyvä. Niin, siinä kuulitte. Hyvä tulee ja kohta lähdetään tien päälle. Mut me haettiin vuosi sit tommonen toinen projekti, joka silloin kuvattiin YouTubeen. Eli Kallisen Jessen pihalta käytiin nyppää tommonen kakkoskoppanen golfi. Silloin tehtiin siihen semmonen vähän laajempi ulkopesu. Sitten nypättiin sieltä keulilta vanha tekniikka pois ja meillä oli meidän friendiltä Epiltä lainassa yhdet vanteet, niin niitä kans päästiin vähän testailemaan alustavasta golfia alle silloin. Joten käydään hei kurkkaan, mitä tuolla projektilla kuuluu nyt. Jes, mennään katsoa mitä täällä on oikeasti tehty. Joo, eli intros vähän sanoinkin, että meillä oli silloin Antin Caddy-projekti ajoilta jäänyt Epiltä semmoset Caddyyn sovitettavat vanteet hyllyyn. Kyllä. Ja niitä viime jaksossa jo vähän soviteltiin tähän kakkiksen alle. Ja meillä oli ajatuksissa, että tähän tulisi niinku paljon japsiosia ja saksalainen auto, mutta toisin nyt kävi, me tykästyttiin noihin brittivalmisteisiin kompoihin sen verran, että sit hierottiin niistä Epinkaa kaupat. Joo, eli tulikin kompomotivet. Olisiko mallimerkki ollut TH500 tai joku sinne päin? Joku 500. Ja näähän on silleen makeat vanteet, niissä on tommoista tietynlaista ehkä Ferrari-estetiikkaa jopa ja tosi semmoista 70-80-lukuista kilpa-autoestetiikkaa. Näähän on ollut kilpaa Opelissa. Ja kun Opelin mainittu, niin terveiset Erik Mykrälle, Suomen ainut Opel-harrastaja. Niin nää on ollut kilpaa Opelissa ja nää on ollut silloin ihan hillittömän leveät. Ne on ollut jotain plus 10-13 tuumaa tai jotain. Niin eihän näitä saa tällaisia niin kuin mahdutettu oikein ilman isompaa jumppaa mihinkään ykköskoriseen, niin Epi olisi aikoinaan ne Rantasen Mikolla splitannut ja niin on hitsattu takakannut vähän niin kuin kapeammiksi ja nyt sit speksi on jotain, muistat paremmin varmaan. Se oli joo, eli nythän ne on tämmöiset kakkoskoppasen oikeinkin soveltuvat, eli 15.8. Kyllä. Ja ET taitaa olla itse asiassa niin, että se oli tarkalleenkin mitattu, mutta -40, eli jep. Mut sen ansiosta meillä on ihan kiitettävä etulippakin kakkiksessa. Joo, todellakin. Eli siis etulippaa on, niin kuin näkyy, sijasta löytyy. Ja tää on hauska pari, koska etu- ja takalipassa on aika pieni ero, mutta se, että jos kakkikseen saa tällaisen etulipan, niin se on jo aika cool juttu. Ja tosiaan vanteet sitten, kun ne saatiin tai ostettiin Epiltä, kiitos Epille vielä, niin ne sitten purettiin, lähetettiin Fame Wheelworksille eli Niskakankaan Laurille tonne ylös Ylivieskaan asti ja Lauri sit veti näihin aika tämmösen tutun ja turvallisen, eli keskiöt kiillotettiin, niihin vedettiin harjaus ja sitten ihan jauhelakka keskiöihin ja sitten lipat kävi tärytyksessä.
takakannuihin ja sitten musta maali. Ja toi oli vähän semmonen, että me haluttiin kiiltävät vanteet, koska meillä on jo niinku 3 mustaa tuotetta, missä on kiiltävät vanteet, niin jatketaan teemaa. Kyllä, sopi sarjaan. Sopi sarjaan hyvin. Et näissä oli ennen valkoiset keskiöt, mutta nyt sitten on niinku koko kiiltävät. Jes, ja Antti tosiaan vähän mainitsikin, että nuo vanteet on tosiaan 8-tuumaisiksi kavennettu. No se oli senkin kannalta ihan hyvä, että 15-tuumaisia renkaita jo aika rajallisesti. Ja me tosiaan haluttiin tähän tuommoista hiukan niinku grippikumia, niin siihen nyt sit päädyttiin sellaiseen kokoon kuin 225-4515 ja kyllä. toi on 888 on kyseessä. Joo, eli katukäyttöön hyväksytyt semisliksit. Ja tässähän niinku alusta lähtien oli vähän semmoinen fiilis, että okei, tehdään vähän joku rata-auto, kun meillä on niinku, tai rata-automainen bildi enemmänkin, niin sitten totta kai grippikumi, sehän on niinku testatusti ja todistetusti varmaan paras modi, mitä sä voit tehdä autossa, jos sä meinaat jotain niinku performanssipuolta tehdä, niin sä hommaat kunnon renkaat. Niin joo, toi on kumit tuli, niin kuin näkyy, niin ne on aika muhkut ja myös se, että sit meidän piti ottaa ystävämme puukkosaha ja vetää tosta OEM-kaaret kappaleiksi, eli onneksemme tässä oli kaaret varmaan niin kuin korjausista huonoimmassa kunnossa, niin ei tuntunut ihan niin pahalta, kun ne sitten tuli kairattua auki, mutta tosiaan kumit tarvisi selvästi niin kuin lisää tilaa, että tarvii vielä enemmänkin, että tämähän on vaan tämmönen, että ne saatiin niin kuin istutettu paikalleen. Jep. Ja oikeastaan tohon liitoksissa on vähän se, että me vaihdettiin ehkä poikkeuksellisesti normikakkispildeihin, niin meillä tuli Koistisen pojalta niin isot puskurit ja avarretut kaaret ja isot puskurit on ehkä aika hyvä aasisilta siihen, että mikä tässä on se ehkä yksi mielenkiintoisempia juttuja, mihin me tähdätään. Eli ajatuksissa olisi tehdä Suomen eka pandemikorisarjalla oleva kakkoskoppanen. Joo, jos tää on Suomen eka, ei me tiedetä. Et jos jollain Pandem 2, niin kertokaa ihmeessä, koska sit me halutaan se tänne esiteltäväksi, sit voidaan vertailla. Mut siis ajatuksena olisi se, että niin kuin varmaan kaikki tarkat ihmiset huomaa, niin tää ei ole kauhean hyvä tilanne. Eli kumit tulee aika reilusti korista ulos, niin tarkoitus olisi se, että siihen tulee Pandemin loksut. Ja itse asiassa meidän Pandem-sarja kypsyy tällä hetkellä Japanissa ja Pandemin tehtaalla, eli KPC Karake Mikko jeesas sit siinä ja sääti sen homman niin, että Japanissa on korisarja tuloillaan, jossain kohtaa se sitten lyödään konttiin ja lähtee Suomeen, että katsotaan, että milloin. Mutta tähän voidaan itse asiassa heittää johonkin tähän näin kuva Pandem-sarjasta, millainen se on. Eli tähän tulee käytännössä, no vois puhua, että siihen tulee kokonaan uudet lokarit, että sehän peittää käytännössä niin kuin suurimman osa orkkislokarista. Ja se on niin kuin edestä ja takaa, niin on molemmat tosi peittävät. Kyllä, ja puskurin alle tulee lippa, lokari peittää osan puskurista. Se on aika himmeen leveä hyvällä tavalla, että se oikeasti oletettaisiin, että peittää jopa ihan hyvin noin meidän vanteet ja kumit. Sitten siihen tulee helmat, just se takakaari, taakse pienet puskurilirpakkeet. Mutta toki niin kuin varmasti tuohon sitten keksitään vielä jotain muutakin härpäkettä ja lärpäkettä, jotta siitä saataisiin niin kuin muista maailmalla tehdyistä kakkispandemeista ehkä vähän sillä vielä niin kuin vierajumpi, että katsotaan jotain aeroa sinne tänne. Joo, varmaan semmoista ratahenkisyyttä hiukan. Kyllä. Hiukan lisää. Himmeen kokoinen takasiipi. Joo. Svannekki takasiipi sinne. Joo. Tällainen alusta Dela Vanne-yhteisö, niin luonnollisesti meidän kakkoskoppanenkin sit kaipasi sen alustan, kun vanteet siinä jo on. Ja tähän me saatiinkin hieno yhteistyökuvio. Joo, eli ihan hirveä yllätys ei varmaan ole, mutta meillä tulee tähän autoon BC Racingin alusta. Ja
kiitos PC Racing Fille ja Toni Mordille erityisesti, että kundit lähti tähän prokkikseen mukaan. Ja meillä tulee siis PC Racingin coilover-setti, malli on DS, ja, eli siis tämmönen ihan suoraan off the shelf kakkoskoppaseen valmis sarja. Ja lähdetään siinä liikenteeseen, katsotaan mihin sillä päästään. Ja ihan lyhyt heitto PC:stä, niin hinta-laatusuhde kohdillaan. Saat oikeasti kustomoidun alusta, jos haluut. Saat myös se alustan tosi tonttiin, mitä kaikilla alustoilla ei saa. Se on hyvä ajaa. Ja sitten vielä lisäksi niillä jätkillä on tosi hyvä asiakaspalvelu. Niin siinä on monta hyvää syytä. Monta hyvää syytä valita BC. Myös samaan aikaan se on niinku vakiinnuttanut hienosta asemaansa täällä. Et niinku PC on varsin usein käytetty näissä piireissä. Ja tosiaan viime jaksossa käytiinkin läpi, eli täältä lähti Volkkari dieselpata, ja varmaan tarkimmat nyt huomaa, että enää siellä ei ole dieselpataa, vaan meillä oli jotenkin tosi selkeä se visio, että kakkoskoppanen, niin se, että siihen tulee K-moottori. Ja hauska sattuma sinänsä, että mehän haettiin tää Kallisen Jesseltä tää kakkoskoppane, ja sattuman kautta se ei ollut mitenkään suunniteltu, mutta nyt me haettiin sit myös tää K-moottori samaiselta kaverilta. Haettiin myös Jesseltä moottori. Ensin haettiin auto ja sitten haettiin moottori. Joo. Eli Honda moottori K20A2, 200 hevosvoimaa. 188 newtonia. Jep. Ei ole mikään ihan niinku vääntöpesä, mutta siis varsin mielenkiintoinen moottoriswappi-aihio. Tämähän on Civic Type R:stä EP3-mallisesta korista lähtöisin. Ja niin kuin näkyy, niin se istuu aika kivasti kakkoskoppasen Golfin konehuoneeseen. Ja kyseessä on siis ihan nelimukinen moottori 6-vaihteisella manuaalilaatikolla. Ja aika lailla that's it. Mutta se, että minkä takia me haluttiin K20-moottori, oli myös se, että kyllähän moni on varmaan huomannut, että näähän trendannut ihan huolella nämä moottorit tässä viimeisen varmaan 5 vuotta jo. Kyllä, ja, nyt ja ihan syystä. Ihan syystä. Alkaa hinnatkin nousee. Mutta siis se, että tämmöisen pystyy ainakin vielä hetkistä hankkia aika pienellä rahalla. Ja sit siinä on se, että siinä on tosi hyvä viripotentiaali sit vielä. Eli periaatteessa moottori avaamatta, kun sä lyöt siihen ahtimen kylkeen, niin sä saat sit 500 heppaa ulos. Ja silleen vielä, että se kestää. Ja silleen vielä, että se kestää, jep. Ja vielä se, että aftermarket-osalista tai osamäärä, mitä näihin saa, niin se on tosi monipuolinen. Ja näihin saa tosi hyvin tukea erilaisilta osavalmistajilta. Ja sitten on kaikki ihan tosi laidasta laitaa. Himmeimmässä päässä ehkä 4-piston racingin moottorit, mitkä sitten on silleen, että voit ostaa koneen heiltä, mikä on plus 1000 heppaa pystyvä kone, mikä varmasti myös kestää sen. Joo. Ja vaikka Hondallakin on monia hyviä moottoreita, mutta kummallisesti K-moottoriin niin sitä löytyy NSX:stä, S2-tonnisesta, eli niitä swapataan ihan älyttömästi myös sellaisiin autoihin, missä missä on jo lähtöjä hyvä mielenkiintoinen Honda-moottori, mutta näitä on myös just nimenomaan paljon vaihdettu just jopa NSX:ää ja ties milloin mihin milloinkin, että on R34 GTR Skyline, jossa on K20-moottori. Se on vaan K20-moottori, missä on 1000 heppaa. Niin onhan tästä moneen. Ja meillä oli selkeä tavoite se, että kun me hankittiin tämä moottori, niin se, että lyödään tämä mahdollisimman vakiona takas tuonne konehuoneeseen, tai siis ei takas konehuoneeseen, vaan tähän konehuoneeseen. Ja se, mitä todettiin, että ei lähdetä nyt paristakin syystä, että ei lähdetä virittää sitä, ei lähdetä avaa sitä sen enempää, koska yksi, niin meillä on aika tiukilla ja toinen, niin rahat on aika tiukilla, niin se, että totta kai se vaatii aika paljon myös budjettia, kun tuommoista lähtee rakentamaan. Niin nyt se tulee tänne vaan vähän siistittynä, mutta kohtalaisen vakiona ja aika hienosti se sinne istahti. Jep, joo, ja semmonen ensimmäinen vaihe, niin saadaan kuitenkin tää etuvetosena
toimimaan sille järkevässä aikataulussa ja katsotaan sit, kun se toimii niin mitä muuta keksitään. Joo, sit on Phase 2 mielessä, mutta tehdään tästä eka niinku vakiomoottorilla noin 200 heppanen etuveto. Joo. Sitten mietitään jotain jänniä seuraavia phaseja. Jep. Joo, ja se voi olla, että se on ihan yllättävän hauska jo silleenkin, kun pääsee vähän radalla testaamaan. Joo, silleen tollanen niinku korkealta kiertävä 200 heppanen 6-vaihteinen niinku kakkoskoppa voi olla tosi hauskakin. Odotan. Odotamme innolla. Pääsee paukuttaa rajaria. Jes, eli mitä periaatteessa kakkoskoppainen golfi vaatii, kun sinne laitetaan K20-moottori, niin puhutaan niin kuin aika simppeleistäkin asioista. Konehan on sen kokoinen, että se menee tuohon niin kuin just runkoaisojen väliin. Ja itse asiassa aika monta, kun niitä ei ole montaa tehty, niin muutama muun projekti, mitä on katsonut, niin lähtee aika nopeasti pilkkoon runkoaisoihin. Mutta me koitettiin mahduttaa tän niin, että sitä ei tarvitsisi tehdä. Mutta kone istuu tuolla aika kivasti. Sen lisäksi pitää toki tehdä niinku customina konekannakkeet. Tässä on hyödynnetty muistaakseni EK Civicin tämmöisiä niinku Kiina-valmisteisia alumiinisia konekannakkeita. Nämä on pysynyt sellaisena, kun ne tulee tuosta paketista, mutta sitten toi niinku itse korin puolen konekannakkeet on sitten veistelty tonne. Ja Joni Lammille kiitos tipsistä konekannakkeista, ne oli hyvät. Ja mitäs muuta? No, imusarjapuoli pysyy aika vakiona. Tehdään custom-syyläri, siinä ei ole mitään erikoista sinänsä. Ja sitten custom pakosharja ja custom putkisto. Ja katsotaan, jos me saadaan tää Suomalan Rikun pajalle joku kaunis päivä vielä, niin meillä olisi ajatuksena tehdä semmonen AE86 tuttu cool high-rise pakosarja tuohon taakse, niin saisi vähän semmoista meininkiä. Ja ei mitään sit niinku muuta, niin pensajutut tehdään tonne, ne tulee aika lailla customina jonnekin tonne takakonttiin, kun niitä aika on. Ja sit oikeastaan tietty sähköi, mut niihin ei sukelleta vielä. Ja shifteri nyt on oikeastaan yksi semmonen juttu, mikä meillä on jo, koska kyllä. Meikän Henkoht-projektista vähän niinku shifteri jäi harmillisesti siinä mielessä ylimääräiseksi, että on aina kovasti K-Racingin shifteristä pitänyt. Niin se ei enää oikein sopinut siihen projektiin, koska siinä vaihtui laatikko, niin se onneksi saadaan todennäköisesti tähän projektiin. Eli se mitä pitää tehdä, niin tehdään vähän custom vivusto-hommeleita tänne puolelle, eli täällä on vaan käännetty tyyliin kätisyyttä ja toiselle puolelle ja sitten vedetään vaijerit tuolta, niin saadaan kaentoi varsin nätti optimoitu niin sanottu vaihdevälin lyhennin, mikä on aika hardcore vaihdevälin lyhennin, mutta onpa kuitenkin, niin saadaan se sitten tähän. Eli kakkisia nyt odottelee oikeastaan aika pitkälti osia. Pandemi seilaa, PC Racingin alusta seilaa. Me seilataan jossain. Miehet seilaa motivaation montussa, mutta ei, ihan hyvin menee. Ei tässä mitään, tää on edennyt ihan hienosti. Jep. Ja sillä välin kun me odotellaan osia, niin on hyvä tehdä meidän raskasta kalustoa. Eli bussihan on rikki ja lavetti, no siihen tulee korisarja, koska miksei. Jep, niin. Ja vähän mustaa maalia ja teippiä. Joo, just näin. Mut hei, niihin palataan seuraavissa jaksoissa sit todennäköisesti. Yes. Kiitos kun tsiikasitte. Kiitos, palataan.